Don't scold me. Älä nuhtele minua. You look young. Näytät nuorelta. Great job. Hyvää työtä. It is raining today. Tänään sataa. Red light is on. Punainen valo palaa. Are you on duty? Oletko töissä? Turn on the radio. Laita radio päälle. Shame on you. Häpeä sinulle. Book is on the table. Kirja on pöydällä. Don't get late. Älä myöhästy. Nice to meet you. Hauska tavata. Have a great day. Hyvää päivän jatkoa. It is valuable. Se on arvokasta. No wonder. Ei mikään ihme. I am proud of you. Olen ylpeä sinusta. She is my friend. Hän on ystäväni. It is not yours. Se ei ole sinun. Where are you going? Minne olet menossa? It is not easy. Se ei ole helppoa. Don't be selfish. Älä ole itsekäs. Can I have it? Voinko saada sen? Don't disturb me. Älä häiritse minua. Are you coming? Oletko tulossa? Let him go. Anna hänen mennä. We are already late. Olemme jo myöhässä. Where were you? Missä olit? Drop me a message. Laita minulle viesti. I will pay the bill. Maksan laskun. It is on me. Se on minun päälläni. I will support you. Aion tukea sinua. What time is it now? Paljonko kello on nyt? Don't do it again. Älä tee sitä uudelleen. Don't laugh at her. Älä naura hänelle. Tell him directly. Kerro hänelle suoraan. Do it right now. Tee se juuri nyt. Don't lie to me. Älä valehtele minulle. Pay the bills on time. Maksa laskut ajallaan. Don't mess up. Älä sotkeudu. Clean the room. Siivoa huone. Don't get me wrong. Älä ymmärrä minua väärin. Wait a minute. Hetkinen. I don't like it. En pidä siitä. See you tomorrow. Nähdään huomenna. Don't be rude. Älä ole töykeä. Take it easy. Ottaa rennosti. Don't go in the sun. Älä mene aurinkoon. Make up your mind. Päätä itsesi. I just came home. Tulin juuri kotiin. Today is a gloomy day. Tänään on synkkä päivä. Long time no see. Pitkästä aikaa näkemättä. Go to the front. Mene etupuolelle.